Edes Beatles ei pystynyt aikanaan samaan. 5-henkinen Manchesterista lähtöisin oleva, nykyään Lontoossa majaa pitävä yhtye on saanut lähes kaiken, mitä eurooppalainen nuorisobändi voi saavuttaa. Take Thatin ensimmäinen albumi valittiin vuoden 1992 parhaaksi Englannissa, samoin video Take That and Party. Jäähallin eteen ensimmäiset fanit olivat tulleet jo torstaina. Me tultiin jonottamaan tänne, että päästään jatoon eteen. Sulla on mennyt ääni, onko se ollut kylmää öisin? No 2 ekaa yötä sato vettä. Turvatoimet ovat Euroopan mittapuussa huippuluokkaa. Fanit ovat menneet jopa ilmanvaihtohormeja pitkin hotellihuoneisiin. Ootteko te yrittänyt tunkeutua hotelliin? Ollaan! Me ollaan käytykin, kun siellä siis on mun ajomiehet eikä. Jokaista on sanottu, ettei ne ole. Niin. Hesan hotellit on kierretty ja käyty. No mikä on bändin suosion salaisuus? No, ne on tosi ihania. Ne on mahtavia, niin ne on kaikin puolin mahtavia. Ollaan on hyvän näköisiä. A lot of luck and a lot of hard work. A lot of hard work. From their dressing room. Hello, boys. Hi.